Niin terve vaan kaikille. Minä olen Kine Kalliomäki ja minä kuvaan kämppää siellä ja sitten olen 10-vuotias poika Seinäjoelta ja pelaan pelejä CS, Goodgamea ja kaikenlaista tällaista. Ja sitten tosiaan älkää dissatko ja toivon, että tilaatte ja katsotte mun videoita. Tässä oli sitten ensimmäinen video mun kanavalta ja sitten tää lähti käyntiin. Ja sitten tosiaan tää on se Goodgamea. Ja tässä mä nyt sitten pelailen. Sitten mennään äkkiä laittamaan tuo päälle ja koittamaan voittaa tuo. Kolmannen kerran kun menen tuosta kuulosta niin välitä. Oho. Voisikin ohi. Vihdoin. Tuo. Oho. Iskee kyllä paljon kovempaa. Ja mä ajattelin, että mä tein vaan pienen videon ja se oli sitten tässä. Moro!